tehdä niin, että sinä kirjoitat ja minä kustan. Hirvaajan valkeata kukkaa, harmaa tervattujen punaisia täppisikermiä kuutun. Ei, anna sinne kunnon lopetus, yllätys. Jotain käälle, jotain. Kuu liukui esiin valaisten miehen kiihkeät kasvot, nainen hymyili. Huohottaen. Paljaan rinnan uuvuttamana. No älä nyt pidä taukoja. Etkö sinä ymmärrä? Sinä päivänä, kun isä kuoli, niin minun lapsuuteni loppui. Sen jälkeen minä olen vain pelännyt ja hävennyt koko ajan. Rannalla leikki lapsi. Lähellä aurinkoa, lähellä onnea ja naurua.